ja me sen sijaan siirrymme näistä maallisista murheista hengellisiin asioihin. Kyllä, Turun tuomiokirkossa tehtiin sunnuntaina historiaa, kun arkkipiispa vihki virkaan erään uuden naispapin. Historiallisesti tapauksen teki se, että pappisvirkaa vihittiin nyt aivan ensimmäistä kertaa vanhoillislestadiolainen nainen. Ajankohtainen kakkonen tapasi Mari Leppäsen hänen työpaikallaan Liedon kirkossa. Sinut vihittiin viime sunnuntaina Turun tuomiokirkossa ensimmäiseksi vanhoillislestadiolaiseksi naispapiksi, mutta tänne Liedon seurakunta. Onneksi olkoon. Kiitos. Minkälaista palautetta olet saanut lestadiolaisten piiristä? Mä oon saanut paljon tukea ja kannustusta sekä miehiltä että naisilta. Ja sitten niin kuin tämä virallinen julkinen organisaation viesti on ollut vähän toisenlainen. No tosiaankin. Kun vanhoillislestadiolaisia edustava Turun rauhanyhdistys erotti sinut yhdistyksen tehtävistä, niin mikä oli viesti? Niin mä en tiedä, ehkä mua ei erotettu, mutta mulle vaan sanottiin, että niin kuin liikkeestä, mutta että mulle sanottiin, että toivotaan, että mä en toimisi siellä tehtävissä. Ja syy oli tämä pappisvihkimys. Että mun kanssa ei sen enempää ole asiasta keskusteltu, että mulle se niin kuin lähinnä ilmoitettiin. Luin, että johtokunnasta käsin oli ilmoitettu, että sinä et ole enää Jumalan valtakunnassa, jos et peru pappisvihkimystäsi. Tällaista viestiä niin kuin olen kuullut ja ilman muuta tiesin, että tämä naispappiuskysymys tulee herättämään keskustelua ja ajattelin, että se on ihan hyvää ja tärkeää, mutta en mä ihan näin jyrkkiä äänenpainoja osannut odottaa. Mitä se tarkoittaa, että ei ole enää Jumalan valtakunnassa? Tarkoittaako se, että ei pääse taivaaseen? No varmaan se tarkoittaa sitä ja sitten se tarkoittaa sitä, että ikään kuin ei enää kuulu siihen liikkeen piiriin. Sitten tietysti on niin kuin myös surullista, että sillä niin kuin annetaan ikään kuin liikkeenjohdon taholta lupa sellaiseen sosiaaliseen eristämiseen ja marginalisoimiseen. Gradusi naispappeudesta vanhoillislestadiolaisessa herätysliikkeessä valmistui viime keväänä. Mikä oli sen tärkein johtopäätös? Ehkä se olennainen johtopäätös oli se, että tämä liikkeen virallinen puhe sieltä 70-luvulta 2010-luvulle asti on ollut miesten puhetta naisten pappeudesta. Että naiset ovat olleet itse sen keskustelun ulkopuolella ja miehet ovat käyneet sitä keskustelua niin kuin liikkeen sisäisissä keskusteluissa ja virallisessa päätöksenteossa ja kirkolliskokouksessa ja julkisuudessa. Sinun veljesi, Helsingin Sanomien päätoimittaja Mikael Pentikäinen, kirjoitti, että varhaisessa lestadiolaisuudessa oli paljon naispuhujia, mutta nykyään liikettä johtavat Suomen rauhanyhdistyksen keskusyhdistyksen johtokunta. Se on täysin miehinen. Mistä tämä johtuu? Liikkeen historiassa naisilla on ollut aktiivinen rooli. Myöhemmin sitten kirkkohistorian tutkijat ovat tulkineet sitä kovasti eri tavalla. Ja osa käyttää siitä semmoisia ilmaisuja, että naiset puhelivat tai naiset puhuivat kotiseuroissa tai oli yksi nainen, joka saarnasi. Ja toiset saa sanoa, että ihan yhtä lailla kuin miehiä, niin myös naisia toimi niin kuin liikkeessä tämmöisissä puhujan tehtävissä. Mutta onko se niin, että Raamattua tässä tapauksessa tulkitaan niin kuin vähän tarpeen mukaan? No näinkin voi ajatella ja silloin niin kuin liikkeen johto asettui tukemaan näitä naissaarnaajia tai naispuhujia. Huomenna julkistetaan myös kirjoittamasi kirja Maijan tarina, lapsen seksuaalinen hyväksikäyttö yksilön ja yhteisön traumana. Miksi halusit kirjoittaa juuri tästä? No, tämä on nyt niinku sit kokonaan toinen asia ja tämä on ollut ihan sattumaa, että tämä vihkimys ja nyt tämä kirjan huominen julkistamistilaisuus on näin lähekkäin. Mä oon iloinen siitä, että se kirja tulee, koska mun mielestä se on erittäin tärkeä uhrin puheenvuoro. Se on hänen hyvin niinku subjektiivinen kokemus eletystä ja koetusta, mutta siinä on varmasti paljon sellaista lainalaisuutta ylipäätään, mitä tämmöisen seksuaalisen hyväksikäytön teemoihin liittyy ja toisaalta sitten myös sitten
tämä uskonnollinen viitekehys, joka tuo siihen sitten oman erityisen kivun. Kyllä, keskustelua on käyty myös mun lähipiirissä, ja ehkä se jollakin tavalla kuvaa tätä lestadiolaista keskustelukulttuuria, että sitä nimenomaan on käyty mun puolisoni kanssa esimerkiksi, eikä muun kanssa. Sinä tiesit, että tämä tie ei tule olemaan helppo. Miksi kuitenkin valitsit? Mä koin, että mulla ei ollut vaihtoehtoja, ja mä olen iloinen siitä, että mä tässä omassa pohdinnassani olen saanut tukea täällä omassa kotiseurakunnassani ja omassa hiippakunnassani. Ja se viesti, että viime sunnuntaina meitä nyt esimerkiksi sitten vihittiin Turun tuomiokirkossa 3 naista papin virkaan, niin mun mielestä se on semmoinen näkyvä viesti siitä, että mitä kirkossa näistä kysymyksistä ajatellaan. Ja se on mulle tärkeä. Lietolainen Mari Leppänen viettää ensimmäistä pääsiäistään pappina. Asia on erityinen siksi, että hän on ensimmäinen lestadiolainen naispappi. Me kävimme keskustelemassa vastavihityn papin kanssa tasa-arvosta ja kirkosta. Lietolainen Mari Leppänen on raivannut tietä vanhoillisille stadiolaisena naisena. Kirkon suurin herätysliike vastustaa edelleen naispappeutta, mutta Leppänen ajattelee toisin. Hänet vihittiin kotiseurakuntansa papiksi kuukausi sitten. Hän on puhunut myös lestadiolaisäitien synnyttämisen pakosta ja naisten puheoikeudesta liikkeessä. Pappisvihkimyksen jälkeen vanhoillislestadiolaiset eivät ole puhuneet hänelle. Ne Raamatun kohdat, joihin vedotaan, niin ne tulee maailmasta, jossa nainen on alamainen ja mies on ylempiarvoinen. Eli halutaanko samalla ikään kuin hyväksyä se, että me ollaan eriarvoisia ihmisinä. Ja tämä sopii hyvin huonosti niin esimerkiksi Jeesuksen opetukseen. Ja mä toivon, mulla on itsellä semmoinen 8-vuotias tyttö, että kun se on aikuinen, niin ehkä tämä maailma niin kuin on tässäkin suhteessa erilainen. Yhä vähemmän tarvii puhua näistä asioista. Kaikki niin kuin nämä keskustelut vaikka näistä nyt yritysjohtajien palkoista tai muista, jos ajattelee sitä tämmöisestä tavallisen ihmisen näkökulmasta, niin se on kokonaan joku toinen todellisuus. Että jos tässä askarellaan sen kanssa, että miten mä pärjään tämän mun pienen eläkkeeni kanssa, tai onko meidän perheellä tässä kuussa rahaa maksaa meidän laskut tai ostaa lapsille ne uudet kevätkausihaalarit, niin se on niin kuin kokonaan toinen maailma. Ja se on huolestuttavaa, että jos nämä maailmat, niin kuin tämä kuilu välillä koko ajan kasvaa. Iso osa suomalaisista kuuluu kirkkoon, eikä uskonnollisuus ole mihinkään hävinnyt, mutta se muuttaa muotoaan. Et kyllä ihmisillä se Jumalan ikävä on, mutta onko se sitä, tai osataanko siihen vastata sellaisilla keinoilla, jotka niinku vastaa sen tämän ajan ihmisen tarpeisiin, niin se on sellainen iso kysymys, mutta sen pitäisi olla jotakin sellaista, että ihmiset voi kokea, että ne voi sinne tulla niin kuin lepäämään. Toiset sitten haluaa tulla sinne viettämään ilosta juhlaa tai toiset jotakin muuta. Siinä ehtii nähdä, miten läheiset voi ja ehtii nähdä, miten itse voi. Ja sitten toisaalta kyllä mä kutsun ihmisiä kirkkoon hetkeksi hengähtämään ja levähtämään. Kokemaan ja eläytymään.